Eikö mieti tarvaako tonne ajaa, mutta jos sillä teki sinne paljon. Kaksi. Joo joo, se kimpos tipahti ulos. Kaksi. Se kimpos ja tipahti maahan. Mä heidän pitemmälle kuin me. No kokeile. Miksi ei tuu? En tiedä. Tuulee varmaan liikaa. Hyvä. Vähänkö tympäsi? Ei ollut, sille saroilla oli tuo iso. Mikä varasto se on? Jalkanne pitää olla, jos ei aio kiinni. Vähän kuin hieno.
tuosta lähtee se polku. Tästä. Tähän kautta se nyt tää on. Mennään tänne.